No niin, kaikki tuntut ja muut sellaiset. Nyt tehdään nopeasti tällainen kotitekoinen joulukahvi. Ei tarvitse siis mitään ihmeellisiä karremummaa, kanelia ja kahvia. Ja siitä tulee ihan sellainen hyvä sekoitus, jos nyt tykkää mausteista. Ryhdytäpä hommiin. Noin, ensiksi mitataan normaalisti kahvi. Sitten otetaan vaikka kardemummaa, ripotellaan sitä tuohon päälle hieman. Ei paljon, mutta noin. Sitten kanelia. Noin. Ei kannata pistää paljon, jos ei tiedä kuinka vahvasti maustetusta tykkää, että aloittaa noin varovasti. Ja sitten ei muuta kuin keitetään kahvi ihan normaaliin tapaan. Ja sitten se paras kohta, eli kahville. Nama. Tulee hyvät tuoksukki kyllä. Ei muuta kuin kahvittelemaan.